Miuska ja Kristiina Reinikainen. Tampereen seudun koirakerho valmistautuu 118, 157 ja 119. Jukka ja Kristiina, ympyrän jälkeen siellä on 57, tulos -2, 90. Ja sieltä mentiin kyllä huolella puomi alas asti. Siitä ei virheitä otettu. Se on tuo villakoira meno niin kuin olisi jousien päälle syntynyt. Että... Pienet vieterit on varmaan siellä kassujen alla. Pikkusen meni väärin, mutta pitääpä tuosta. Tulosta ei tule, mutta kannustista me annetaan tällekin parille.